Tervetuloa Filosofian nurkkaukseen. Minä olen isäntäni Aki-Petteri Niemelä. Tänään aiheena on looginen päättely. Logiikalla tarkoitan johdonmukaista päättelyn koskevaa taitoa. Sana johtaa kreikasta, jossa logos tarkoittaa järkeä. Sen tutkimukseen ja opetukseen tehtävänä on muotoilla pätevän päättelyn sääntöjä. Aristotelea pidetään harhaanjohtavasti logiikan perusteena, mutta hänellä oli siis jo edeltäjänsä, jotka korostivat logiikan merkitystä. Aristoteleen logiikka oli osa dialektiikkaa, eli taitoa menestyä keskustelussa. Logiikalla on muutamia eri lajeja. Ensimmäinen, syllogistinen logiikka. Kutsutaan myös aristoteleläiseksi. Propositio, eli lauselogiikka. Predikaattilogiikka ja modaalilogiikka. Loogisen päättelyn erilaisia muotoja ovat deduktio. Siinä mennään yleisestä yksittäiseen käsitteeseen. Esimerkiksi premissit. Kaikki elefantit ovat nisäkkäitä. Ben on elefantti, joten Ben on nisäkäs. Tämä on deduktiivista päättelyä. Seuraavaksi käsittelemme päättelyn toisen muodon, induktiivisen päättelyn. Induktiivinen päättely on sitä, että mennään yksittäistä yleiseen ja käytämme todennäköisyyksiä. Se tarkoittaa, että koirani ei ole koskaan purrut ketään, joten koirani ei koskaan tulekaan puremaan ketään. Mutta tämä ei välttämättä pidä paikkaansa. Kyse on vain todennäköisyyksistä. Hyvää illan jatkoa.